No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuden videopariin. Joo, tänään on tärkeä päivä minulle, koska tänään on tämän kanavan syntymäpäivä. Joo, turha mä striimasin 13 tuntia putkeen. Tai 12 tuntia mä jatkoin. Ei se edelleen tunnista. Se näyttää se, että 11.54. Et, joo, en mä sitten varmaan enää striimaa pitkään. Syö riittää vain sit 12 tuntia. En mä ala enää striimaamaan pitkään. Heti kun mä teen uudestaan 12 tunnin striimi, niin sit vaan teen sen vaan perus 12 tunnin. En jatka siitä mihinkään pitemmälle. Joo. Ääni on vähän outo, koska tehty tämän kanavan synttäreiden kunniaksi striimi, joka kesti 12 tunnin live. Joo, en mä oon vielä jaksanut lähteä keskustaa. Et joo. Katsotaan, jos yöllä taas mennään, niin niin. Kyllä. Näin noissa illemmalla. Joo. Tärkeä päivä minulle, kun minä aloitin tämän kanavan 4 vuotta sitten, ja tämän ensimmäisen kanavan olen aloittanut ottapas pikkuhetki. Se 7 vuotta sitten olen aloittanut, ja milloin tullut eka video. Se on joku laulu. Hetkone. No joo. Milloin eka video on tullut? 26.4.2014. Jonte laulaa popetaa elän itselleni. Oli sellainen videon nimi. Näissä muutamissa on 7 000 katselukertaa. 11 000. Oispa nais tän kanavallakin niin paljon katselu kertoi. Mä saisin ehkä jo mainokset tonne ensimmäisen kanavalle, jos olis 1000 tilaa, mutta ei oo. Mutta joo.
Joo, tärkeä päivä tosiaan on minulle tänään ja vähän on merkkipäivä. Joo. Kanavan synttärit 3.7.2021. Tai täällä kanava on luonut 2017, mutta tänä on 4 vuoden synttärit. Joo. Kyllä. Ensi vuonna on sitten 5 vuoden synttärit. 5 ja nyt on tännenne. Ensi vuonna on sitten tännenne. Joo. Se on moro.